Joo, otettapas tähän iltaan vielä video. Tuossa on nyt tällä hetkellä paras banneri, mikä on tullut. Luultavasti voittanut tuo, että siinä on tullut joitain muitakin, mutta ne on vieraan kokoisia. Paljonko se on? 2550×1440 on se koko. Bannerin koko, että vieraan kokoisia, mutta tuo on nyt graafisesti hieno kyllä. Katsotaan, että tuskin sitä hirveästi näitä tekijöitä nyt ei hirveästi ole, jotka asussa tullaan tähän, niin voi olla, että tuo piepi. Tuossa on sitten koostetta. Mikä? Koostetta on tuossa tekemässä. Mutta koostetta on tullut värkättyä, materiaalia on niin vituusti, että ja se saattaa aina samoja pätkikin pälliin tulla, mutta kun ei vittu muista. Mullahan ei ole koneella edes nimetty, kun YouTubehan minä on nimennyt ne nyt, mutta siksi minä en tiedä, kun monesti kysyttää pidetä, mikä mistä pätkästä, niin en minä tiedä ollenkaan, kun siitä ei ole nimetty mitenkään. Ja tuossa on muuten semmonen pätkä. En ole ikinä julkaissut tuossa, mutta tuossa harmaa karu ja mentaalikuvukkasapuke kussoo kirkon sein. Varmaan on siis myrsky, kun tuo vittu julkaisis. Ja kuunnosta syyttä. Tuossa on muuten sitä aattolista pätkiä. Tuota ei nyt kehtä, sitä pitäisi pittu rekisterikilvet peittää kaikki, kun ei tiedä nyt, että onko se ratista jäänyt kiinni, ennakka missä ilmoituksia ollut, mutta ja tuota voi näette, kun tuossa pyssättää pollisi. Se ei näe se aatto, kun se on tuossa ei. Tää kahto joskus saa värkätä sen. Mutta tosiaan niin en oo mitenkään nimennyt noita YouTube-pätkiä, että siellä on 900 videota taittaa suunnille olla mulla tulla. Tuossa sitähän on kysytty, että niissä pätkissä just missä minä se iän muuttuu edellistä millä ohjelma, niin ei se ole mikään ohjelma, kun tällä mikserillähän minä muokkoon. Sillä kun minä siihen mikkiin puhun ja iän muuttuu ties miksken, niin mikseri on. Mikseri hoittaa sen homman. Nyt minä haen kahvi, vittu. Tämä luulmukka ja sitten minä haen kahvia ja sitten minä lähden tupakalle ja vähän rupaattelen siinä jotain ja näin. Ihan raakana. Ruokana mä en tässä mitään nyt vittu hienostella saatana. Ei mitään. Astianpesukoneekin pitäisi tyhjentää. Tuo se on kyllä kätevä. En vittu ikinä tisko ennen. Joutuis kyllä niin pituusti tisko, jos miettii nyt, että niin paljon porukkaa, että päivässä tulee sitä tiskiä niin saatanasti, että ei niinku siitä ei tulisi mitään. Ei kerrassaan mitään. Lähetään tuohon parvikkeille. No olipas yllätys, että mustamurjani on takaa. Gangsta. The Black Gangsta. Aha. Siinä on tuonne ja siellä nukkuu yksi reporanka. Jos teillä parvikkeilla edes valoi. No vittu kun ei käet! Voi vittu kun ei riitä nyt nämä käet, saatana! Saatana! Ei vittu! Nyt kun vittu vois editoja, että saas no vittu, laitetaan tuonne. Tuossahan se nyt on. Jos ois editonut, niin ois editonut vittuun tuosta nyt kun. Mutta ei, tässä nyt editoja mitään. Se tuli nyt se kohta siihen, kun rupes vittu vituuttaa. Nyt ollaan parvikkeella ja ei vittu 4 minuuttia jo äkkiä pitää päästä juttelematta ei liikkoilematta mitä asioita on kuitenkaan. Mitä ihmettä kuitenkaan. Se tuli muuten mieleeni just siitä mistä eilen kerran. Kun se huijas multa sen konnin, kun mulla on se liike, niin se miten se teki sen, niin eihän minä kellekään tahan, niin firmollehan minä ylipäätään annan niin laskulla. Yksityishenkilölle en antanut. Mutta siinä on semmoinen homma, että tämä äijä otti niin sen firman nimissä, missä se on töissä.
tuota ja sen konnoin. Ja minähän annoin sille se puu. Kaikki oli sillä ollut firman puut. Siinä oli vain semmoinen homma, että se oli ennen ollut töissä siinä firmassa. Se oli saanut potkut. Koska sillä oli mennyt siellä omat rahat ja firman rahat sekaisin. Eli se oli huijannut, sielläkin huijannut. Minä sitten soitin, kun mulla on tapana sitä soittaa, kun siinä oli joku kuukkasi mennyt eräpäivästä yli, että siellä on maksettu sitä laskua. Niin minä soitin sinne, siinä oli läppäri ja sitten tuo tulosti. Minä soitin sille ja kysyin, että minkä sitä kenet en maksettu. Että. Ne ei tiennyt sille, voi vittu, kun minä sitä rupesin selittämään sitä, että joo, että tämmönen ja tämmönen henkilö kävi. Sitten ne sanoi, että joo, että se on ennen meillä töissä. Sitten se kertoi, että se on siellä kierrollut ja kavaltanut rahoja. Niin minä sanoin, että jaa, että mitenkäs te, että tämä on teidän minun nimissä nyt. Niin se ne teki sillä, että ne maksoi sen tulostimen, ne suostui maksamaan sen tulostimen. Ja minä sanoin, että siinä on, mutta minä ilmoitan poliisille. Sittenhän minä soitin heti poliisille ja poliisit meni se ukon luo heti. Ja sillä on se kone vielä, tai se ei ollut myynyt. Ja kävin hakemassa sen koneen pois kotiin. Ja tuota, sitten se meni käräjille ja se sai tuomion siitä, mitä sitä tuli törkeitä petosta. Mutta tuota, niin jos miettii niin tuossa, niin kehtas se vittu vielä, kun otti niin nostaa syytteen jostain kunnianloukkauksesta, kun minä sanoin sitä runkkarissa vittu varkkas, rosmus. Ja vielä kehtas pitti. Ja sitten vielä kehtas laittaa mulle jälkeenpäin viestiä, se on Vilman numero, että hän mustamaalla sun Vilman. Että se koetti sen kääntä niin päin, että tota, hän olisi sen maksanut jopa joo vittu. Äijällä on vittu hirveä rekisteri muuten niitä takana huijaksi ja sun muuta vittu, niin ois varmaan maksanut vittu. Vittu runkka. Niin tuota, ja sitten läkäräilläkin se ihan vittu diipanaappaa kohti selittää vittu. Se koetti niinku selittää, että minä en ikinä antanut sille lasku, että se lasku on ollut sitä tulostin, missä se laatikko oli. Enhän minä ikinä niitä, kun asiakkaille, kun tuli joku, mulle tuli aina tavara keskiviikkosi, kaikki tilaukset. Niin minä tilasin sen tuota, mikä se nyt se minun tukku oli Tampere. Ei se Deltako ollut, en minä muista sitä, mutta joka tapauksessa tukusta tilasin, niin se on paketissa se kone, ei sitä aakastu ollenkaan, en minä niitä aakannut ikinä. Tulosi on paketissa ja tuota, niin se päätti, että se lasku on ollut sillä tulostimen alla sillä paketissa, vaikka minä annoin sen oman kättä. Ei vittu mikään jätkä. Mutta eipä sinä selittä nyt aattanut ollenkaan, että ihan se levä tappas. Kolmeen saan takaisin ja ei se nyt oikeastaan sinä enää takkiin tullut vähän halvemmalla joku sitten kyllä myymässä, niin kun se on käytössä jo ollut. En paljon halvemmalla. Mutta tietokoneessa noissa läppäreissä itsessä, niissä ei muutenkaan ole iso kate. Että ne ei niinku tukusta jos kun tilloo sieltä firma, yritykset tilloo läppäreitä ja niin koneita ja ne myypi, niin niissä ei hirveesti ole lisseä laitettu. Mutta sitten millä sitä tiennoo sitten, niin on niinku kasatu tietokoneet. Että sanottapa nyt tuommoinenkin, minä en tiedä nämä tukkuhinnat aika tarkka. Niin tuommoinen niin joku poveri, mikä maksaa ihan huippupoverilta, mistä pyyttävät nyt missä tahansa verkkokaupassa jonkun 8-90, niin se maksaa tukussa sen 20-25 €. Ei mua ole myyt kaikki tuommoiset hyvät. Ne maksaa tukussa jonkun 30-40 ehkä, mitkä maksaa sitten liikkeessä semmoisen 100 tai jossain verkkokaupassa. Ja niillä kasaa tuolla koneella saa kyllä aika hyvin. Kasaa sitten jonkun koneen vittu 300 ja myöt sen 1000 tai 200 pelikoneita tai tämmöset.
Eikä pelikonne, se meni semmonen 500, kun se rakenti. Se huippukonne, sitten möi pienet tonnilla. Niistä sitä saa sitä rahaa eniten oikeastaan. Ja sitten niinku patterit ja kaikki tommoset vittu tai niin saa tommoset, mitä kaapassa myyvät 4 eurolla. Patteripaketti, joku duraasen, mitä niitä on, niin tuo tukussa maksaa vittu 80 senttiä. 50 senttiäkin halvemmin. Sieltä niin näki hyvin niitä hintoja, mitä ne on todellisuudessa. Että periaatteessa yrittäminenhän on laillista kusettamista. Laillista kusettamista, siinähän viilattaa linssiin niin, että sataan olla, mutta jostain se pitää sen rahaa sua. Ei sen puolella. Joo, tänne ihan raakapätkällä. Raakapätkällä vaan mennään, että vittu minä jaksan joka päivä. Mitäpä tuota joka päivä kuvua tuota sammoa väliä, kun käy tuolla ja tiellä ja aina vähän pikkusen aina vähän muutella sitä, että miten nyt laittaa. Mutta se nyt on periaatteessa ihan sama, kunhan nyt jotain ottaa alla keksi. Koostetta, yhtä koostetta minä on nyt, no nyt minun pitää nyt ensin tuo kooste editon ja läpi, enkä minä tämän videon tuikkona epä. Mitä vittua minä selitän, tämähän on raakana. Elikkä minähän puhuin paskaa, minähän voin laittaa tämän suoraan latautumaan. Ja sitten tehdä koostetta samalla siinä loppuun. Näin. Mutta ei siinä mitään. Pitää ruveta lopettelemaan, ei tule liian pitkä video. Varmaan on epäilisin, että nyt on jo 8-9 minuuttia. Katsotaan, sanoi lääkäri. 12 minuuttia, ei vittu, nyt on pakko lopettaa. Tää tulee liian, tämä ihan liiottelus. Luetaan tuosta lopettelemaan pikkuhiljaa. Videota ja niin saa se koosteli sitten lopulta sitä hei! Nyt vittu alas! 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 Se ei ole sinun paikkasi. Ala! No nyt! Tiellä ei venytellä yhtään nyt. Mennä alas. Mutta ei mitään! Minä rupean tässä jatkamaan! Tässä minun pikkunurkkauksessa videojuttuja ja se on hei hei.